sitä ei voi pysäyttää. Se liikkuu aina hetkessä. Kun puhun, en ainoastaan muodosta sanoja, vaan myös valtaan tilaa. Sanani läpäisevät kuoresi, siirtyvät sisääsi. Tulkintasi myötä ne muuttuvat aistimuksesta havainnoksi. Kun sanat loppuvat, muodostuu niistä mielikuvia, jotka tallentuvat. Huokoinen kehosi hengittää, ajattelee ja muistaa. Enää ei ole toukokuun 30., vaan joku toinen päivä. Olet yksin. Me olemme yhdessä.